Regioner i verden. Estisk. Maailma piirkonnat. Skandinavien. Skandinavia. Krim. Krimi Polsar balkani polsaar Mesopotamien. Mesopotamia. Anatolien. Anatolia. Trakin. Trakia. Melem-Östen. Lähisitä. Kaukasian Kaukasia Den iberiske halvø Pyreneepoolsaa Fjernösten Kaukita Centralasien Keskaasia. aasia arabiske haljö arabia siberien siber karibien karibimeräregion patagonien patagonia Sinai Helyyn. Sinai Polsar. Saha. Sahara. Arktis. Arktikka. Melanesien. Melanesia. Polynesian. Polynesia. sub saharisk Afrika. Musta Afrika. Latin Latinamerika, latina -Amerika. Hawaii. Hawaii Osarik. Grönland.